Poliitikot eivät päätä siitä, mihin maahan ihmisiä on sopivaa palauttaa, mihin ei. Nämä päätökset kuuluvat viranomaisille. Sydän sanoo monesti, että tuosta ei saisi ottaa. Nämä päätökset kuuluvat viranomaisille. Kun tehdään päätöksiä, kysytään ensimmäisenä, että mitä se sydän sanoo tästä asiasta. Sydän sanoo monesti, että tuosta ei saisi ottaa. Kun tehdään päätöksiä, kysytään ensimmäisenä, että mitä se sydän sanoo tästä asiasta. Poliitikot eivät nämä päätökset. Sydän sanoo nämä päätökset. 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 Poliitikot eivät nämä päätökset. Sydän sanoo nämä päätökset.